No niin, nyt tuli väkitsi haettua, nyt on mässyä. Nyt on taas mässyä ja herkkuja. Mitäs täältä löytyy? Rouheampi puuro, paras puuro. Paras rouheampi puuro. Ai että, tää on sitten hyvä puuro. Montas näitä on 5 pakettia. Ai että, huh. Mitäs? Tähän löytyy vielä yksi rouheampi puuro, 6 paketti puuroa. Sitten vähän teetä. Teetä pikkaisen. Mitäs muuta? Nam. Muutama tupla löyty. Nam. Sitten vähän tollasta suklaatia. Marapou. Oi että, kyllä nyt saa suut makeeksi taas. Ja vähän vehnäjauhoja. Saa tehtyä taas omaa pullaa. Tätä pitää aina vähän olla tätä vehnäjauhoakin sekaan. Sitten tollasta Himalajan suolaa. Täytyy testata, käykö tää mihkä. Tää käy ihan mihkä maailmaakaan. Onko tässä paljon eroa? Täytyy kokea laamupuuron kanssa vaikka. Tällaiset pienet mässyt tuli taas hommattua. Ai että, ei muuta kuin näihin kuviin. No.